No niin, täällä Pauanteella ollaan, mikä Pauanteeksi tuota kutsutaan. Ja se on tuommoinen iso rakennus. Ja jos on tämä rakennus, niin yksi semmonen erikoinen persona mies rakensi tämän käsi ihan mitä mä tiedän. Käsi omiin käsin ilmeisesti rakensi tämän ja se on tämmönen erikoinen rakennus. Niinku huomaatte, se on niinku, että ei se niinku ihan tyhmä tai niinku semmonen hulluus oo pitänyt tämmösen rakentaa. Ja missä mä pääsen alas? Tuosta. Tuolla on tuosta rakennusta vielä ja sitten täältä mä pääsen alas. Täällä on vähän liukasta, tai niinku märkää, niin voi olla liukkaita. Nyt mä tuolla, onko tuo yksi rakennus tuolla, ja mennään kohta sinne, mutta tää on tämmönen rakennus täältä. Tää on aika piru hieno kaikin puolin, ja oliko se tämä rakennus? Kyllä on se ikkunasta mitään. Tämä on semmonen kauhtilainen, nähtävyys tämä näikö. Tällä mun mielestä YouTubessa näkyy. YouTubessa on tarinakin tästä Pauanteesta. Tässä on kato kivistä tehty pöytä ja tuoli. Tää tuommoiset istuimet. Siellä on mun auto. Siitä mennään sisälle. Tai mentäisiin. Onko se auki? Kiinni on. Siinä on joku tuommoinen sydeemi. On tämmönen paikka Kauhtisella ja nyt hypätään autoon ja mennään tuonne toiseen paikkaan, missä tuo toinen rakennus on. Että selitän siellä sitten vähän lisääkö mennään sinne, mutta se on se toinen video.